No niin, Hesojen stadin. Hesojen stadit. Liiton. Täytyy. No, Hessoihin. anna tulla. Mä oikasen sua kohta, mutta tota. Hessoihin. Ojennakko mä oikasen. Hesan stadi. Stadin Hesa. Hesast. Hesast. Miten te sanotte? Me sanotaan Hessoihin. Eikö Hessoihin. Saa? Jos te menette siis Helsinkiin, niin. Lähdetään Hessoihin. Hessoihin, joo. Niin joo. Mitäs me sanotaan Ouluun? Jos me lähdetään Ouluun, niin me lähdetään Landelle. Näin on. Teitä ei naurata, mutta siis mua niin kuin naurattaa. Mutta mä voin vähän helpottaa sitä juttua sillä, että mä en ole, itse asiassa mä yritän pelastaa itseni pinteestä. Mä en ole oikeastaan paljasjalkainen stadilainen, eli hessaalainen. Mä oon oikeasti Tampereelta kotoisin. Onko se niin kuin parempi? Onks? No Tampere on, täytyy myöntää, että olen itse sitä mieltä, että siitä on tullut mulle työpaikka siitä Helsingistä. Ja sehän on Suomen suurin työpaikka. Siellä on ihmisiä, jotka on tullut töihin ja kaikki on lähtenyt sinne. Ja sitten jotkut fiksut, kuten Jukka, osas lähteä sieltä myös pois. Mä en halunnut muuttaa sinne, mutta mä en myöskään halunnut muuttaa tänne takaisin. Mutta mä olin niin kuin neuvostokansalainen, että mut niin kuin siirrettiin. Eikö se vähän ole, että eihän tässä oikein tiedä, että mihin tässä kuuluu tässä meidän hommassa. Näin se on. Eihän tämä ole niin kuin oikeastaan paikkasidonnaista. Niin. Niin, siis matkallahan on kaikista kivoin olla kuitenkin. Paitsi, että jos nyt saat täältä Oulun kaupunginteatterista kiinnityksen vuodeksi tämän keikan ansiosta. Niitä jäisinkö? Niin. Totta kai. Hieno täällä. Talo. Joo, Ouluhan on kiva paikka keikkapaikkana, en mä täällä ole muuten sitten viettänytkään aikaa. Niin, mutta kaunista on kovasti ja koko Suomihan on kaunis. Oliko sulla jotain mielessä? Että miten tämä jatkuu tämä ilta? Ai mitä mulla oli mielessä? Mulla oli montakin niin. Asiaa mielessä, kun mä tulisin hakemaan sitä, mutta kerro se, tämä lentokentältä niin tämä ilta ja tultiin. No oikeastaan kyllä tässä tätä höpinää on, niin kuin mä halusin kuulla, että sä laulasit jonkun ihanan. Okei. Okay. Joo, no mutta siis mä voisin avata tämän näin, että tervetuloa puolestani. Mulla on aina tämä sama spiikki ollut varmaan 15 vuotta. Olen Sami Saari, suomalaisen soul-musiikin pienviljelijä sekä suurkuluttaja. Ja te olette meidän yleisö. Onko teillä hyvä fiilis? No niin, en kuule teitä, koska olen keski-ikäinen mies. Onko teillä hyvä fiilis? No niin, nyt tämä menee perille jo. Tämä viimeinen tuli tietenkin jo sitten viimeksi tämä viimeinen spiikki, mutta mä soitan oliko meillä jotain aiheita? Eikö me ajateltu, että me puhutaan niin kuin, pysytäänkö me tässä samassa aiheessa? Pysytään tässä samassa. Mies, työ. Rundaaminen, rakkaus, jos sitä on. Niin, ja Tampere. Tampere. Tampere mielessä koko ajan. Okei, mä soitan yhden kappaleen. Se taisi olla mun ensimmäinen single vuodelta 1997. Sen nimi on Mä teen oikein. Se on tämmöinen ikuinen visio siitä, että mies voisi olla joskus oikeassa. Tiedä. Ehkä se ei toteudu koskaan. Aina kuitenkin laulaa tätä ja miettii. Kyllä se varmaan joskus. E-K-K. Niin moni halu koettaa, mua vähän parantaa. Niin moni sanoo mulle, sä et tuu koskaan oppimaan. No, teen mä sitten niin, tai teen mä sitten näin. Aina se oli jotenkin väärinpäin. Mut mä teen oikein, mä teen oikein. Vielä jonain päivänä mä lupaan sen. Mä teen oikein, oikein. Mä teen oikein. Vielä jonain päivänä. Mä huppaan sen, mä laulan du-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 du. Sä katsot mua silmiin ja kysyt, miksi vielä jään. Vaikka mä oon valmis, vaikka mihin lähtemään. No lähde tai en, mä ihmettelen. Vai onnellinen, mut mä teen oikein, mä teen oikein. Vielä jona päivänä mä lupaan sen. Mä teen oikein, oikein. Mä teen oikein.
lupaus sen. Mä näen taivaan, taivaan, tähdet ja kuutamon. Mä näen taivaan, taivaan, sinun silmissäsi se on. Aksu soittaa vähän soloa. Saataisinko mä tuosta tuota yleisöstä se rumpukone? Josta antaisi sitä vähän tahtia. Y, y, b, k, k, n, y. Yeah! Ja y, k, k, n. Tää tulee mitään mukava lämmin sitten, kun tehdään tätä jonkun aikaa vielä. Meillä on 45 minuuttia aikaa. Okay. Ai vielä. Okay. Noniin. Kuulen kaiken, mitä puhutaan. On yhtä monta väärää ja yhtä monta oikeaa. Oh, ja täydellinen se yhtälö on. Vaikka sen vastaus on tuntematon. Mut mä teen oikein, oikein. Mä teen oikein. No vielä jona päivänä mä lupaan sen. Mä teen oikein, oikein, mä teen oikein. Ja vielä jona päivänä mä lupaan sen. Mä laulan tyyliin.